oon Ella Puoliveli. Ja mä oon Mirka Mäkinen. Ja me ollaan molemmat muoti- ja puvustukseen opiskelijoita SAMKin ammattikorkeakoulusta. Millä fiiliksillä iltaa? Siis innoissaan, mahtavaa päästä niin tänne paikan päälle ja niin kuin osalliseksi täällä sitä suurta tapahtumaa näin Suomessa. Mulla komppaan hyvin vahvasti. Onko tää teidän ensimmäinen kerta Emma Kalasta? Kyllä. Kuka on suunnitellut pukunne? Anteeksi. Minä itse. Ja minä itse sekä olen myös suunnittellut Mirja Toikalle sen puun sinne. Hän jakaa palkinnon tänne Emma Kalassa.